Saammeko esitellä avun selkäongelmiin? Back to Life. 12 minuutin ratkaisu selkäkivuille. Manner Euroopassa Back to Life on menestystuote. Kiitos fantastisten tulosten, joita selkäspesialistit ovat saavuttaneet tuotteen avulla. Fantastinen Back to Life keskittyy selkäkipujen aiheuttajaan ja käyttää hyväkseen mullistavaa liikemetodia. Se helpottaa luonnollisella tavalla kipua samalla kun rentoudut. Back to Lifein tulosten salaisuus piilee rajoja rikkovassa uudessa tekniikassa. Jatkuva passiivinen liike. Rentoudu makuuasennossa ja anna Back to Lifein pehmeästi asteittain rentouttaa lihaksiasi ja tuoda lisää joustavuutta kehoosi. Samalla kun lihaksesi rentoutuvat, venyttää jatkuva passiivinen liike yhteen vajonneita selkänikamia ja helpottaa painetta herkissä hermoradoissa. Nikamien välinen rusto muuttuu liikkuvammaksi ja liikkuminen helpottuu. Kipu kuin sulaa pois. Nyt voit istua, nukkua, kävellä, nostaa ja jopa nauttia suosikkiliikunnastasi ilman, että sinun tarvitsee kantaa huolta mahdollisesta kivusta. Ja se on vasta alkua. Back to Life auttaa palauttamaan selkärankasi oikeaan asentoon, jonka johdosta ryhtisi paranee. Se taas edesauttaa ehkäisemään vaivoja. Se helpottaa painetta ja lieventää kipua. Jos siis istut kumartuneena tietokoneen ääressä, työskentelet seisten koko päivän, jos selkävaivasi tulevat ja menevät, tai jos olet kärsinyt kroonisista selkäkivuista viimeiset 20 vuotta, anna tälle huikealle laitteelle mahdollisuus. Back to Life tulee muuttamaan elämäsi. Se on helppokäyttöinen, säädä se pituutesi mukaan yksinkertaisella napin painalluksella ja se on helppo säilyttää. Kaiken tämän ansiosta tämä ammattimainen laatutuote on täydellinen kotikäyttöön. 12 minuutin automaattinen sammutusjärjestelmä huolehtii ajastuksesta puolestasi.